Jatka viereen vaan. Ja hengittää. Pop-työläisen arkeen kuuluu myös tanssia. Susanna, Jenni ja Usma käyvät viikoittain Step Upin koreografin Lilli Helpin yksityistunneilla. Näytäs vielä. Joo, ja sieltä. Sieltä. Ota sille, että ota kosketusaskel oikealla. Niin, että sun pitää nyt niinku treenaa sitä, että kun sä sanot vaan treeneissä, että joo joo, niin se ei auta. Tanssiharjoittelun muuttuessa vaativammaksi Usmalla alkaa olla vaikeuksia pysyä vauhdissa mukana. Lilli joutuukin ottamaan Usman tukiopetukseen. Yksi, kaksi, kolme, astu vahva. Usmalle tekisi hyvää, että se pääsisi tavallaan yksityistunnille. Se voisi ihan ilman mitään niin kuin ulkopuolisia häiriöitä miettiä ja olla niin kuin itsensä kanssa ja miettiä niin kuin sitä sen omia, mitkä on sille vaikeita, ilman että sen tarvii joka kerta aina sit sanoa ääneen, että niin, no en mä nyt osaa tätä. Että sillä on kuitenkin selvästi ehkä vähän alemmuuskompleksi noihin kahteen toiseen tyttöön, joilla on, jotka nappaa kaikki jutut nopeammin ja niin kuin klaaraa jutut. No mä olin vähän jäljessä muista, tai että mulla on niin kuin, tai olen kokematon noista kaikissa tanssijutuissa ja liikkeissä, niin mulla ei niin kuin ole tällaista lihastuntemusta tai lihasmuistia vielä näistä mistään liikkeestä, niin niin sit mulle ei kaikki tuu niin heti aina tänne. Levyn valmistuessa yhtyeen on aloitettava keskittyminen tanssin lisäksi myös muihin showbisnekseen liittyviin asioihin. Kuvaajana sitten Nummi Nummeliin. Eräs näin. Tytöt? No Usmalla oli puhetta, että Usmalle tuli semmonen afro, semi-afro. Okay. Et ei ihan afro. Kyllä siihen tulee jonkin verran väriin, mutta et ei muuta. Joo, ei. Jennille tuli värilliset piilarit, tulee vähän potkua silmiin enemmän. Ja sitten hiukset muuttuu tummemmaksi. Siinä on vielä mietitään Mintun kanssa, tulisiko sinne jotakin värihässäkkää sinne jonnekin kohtaan. Mutta että tumma yleiskuva, semmoinen lumikki. Joo. Lumikki-fiilis. Sitten Susanna pysyy tuollaisena blondina seksileidinä. Et sinne tulee jotain tosi tummaa, mustaa, ehkä jopa raitaa joukkoon. Nyt edessä on suuri hetki. Esittäytyminen levyyhtiö PMG:n johdolle ja levytyssopimuksen virallinen allekirjoittaminen. Kari. Tervetuloa. Ootkin kanssa jonkun muun. Sun pitäis nyt jo tietää. En aio kaiken sietää. Sen sä vielä näet. Yksin jäät. Mä aloin deittiä tuijottaa. Ei tule teetestä. Eli nyt kun me tehdään tää levytyssopimus, käydään se kohta yksityiskohtaisesti läpi silleen, että te ymmärrätte, mitä siinä on. Jos mä lyhyesti kerron sen tarkoituksen, se on ensinnäkin se, että sovitaan, että te ette saa tämän sopimuksen voimassaoloaikana
levyttää muille levyyhtiöille. Yksinkertainen asia. Sitten tässä sovitaan myös, että kuinka pitkä tämä sopimus on, että kuinka monta levyä se koskee. Ja kolmanneksi tässä sovitaan niistä royalteista, jota teille maksetaan jokaisesta myydystä levystä. Ja koko nimen Levyyhtiössä on aika päättää, mikä olisi bändin eka single. Ensimmäistä sinkkujulkaisua ovat valitsemassa Kari Hynnisen lisäksi PMG-markkinointipäällikkö Kimmo Valtanen ja PR-päällikkö Pekka Nieminen. Mä en oo kuullut. No, mutta otetaan Pärkkä sieltä. Joo. Joo. Tässä ei ole kaikki vielä kohdalla ja tää vaatii niinku lisää tuotantoa ja laulattamista, vetää kaikki mimmit uudestaan. Kaikki intensiteetti puuttuu. Biisi on ihan loistava, ihan superbiisi, mutta tää ei ole vielä tässä. No, tässä on niinku hyvä intensiteetti silleen, mikä ei ollut vielä Roviolla biisissä kohdallaan. Aivan. Niinku tää kulkee tosi hyvin eteenpäin. Siinä on niinku kaikki. Mitä tällä hetkellä, niin kuin, mitä minun mielestä on niin parhaiten irti, niin se intensiteetti, voima, kaikki niin on kohdallaan tässä biisissä. Niin, ja sit siinä on mitä hitteltä vaaditaan. Et siinä on hyvä story ja sit siinä on hyvä melodia. Ja ainakin musta vaikuttaa siltä, että se on niin kuin, just niin kuin, niitä itteensä. Ja kyllä musta tuntuu, että tämä Etsit muijaa seuraavaa oli ihan ehdoton valinta tyttöjen ensimmäiseksi sinkuksi. Että ne biisit, mitä meillä tässä päätöshetkellä oli kuunneltava, ne oli kaikki tosi hyviä, mutta tämä muija biisi oli jotenkin sellainen, että sukat pois pyörii jaloissa. Mun mielestä siinä muijaa seuraavaan biisissä on kaikki universaalin hitin ainekset. Siinä on hyvä kertsi, tarttuva melodia, ennen kaikkea hyvä story. Ajatus siitä, että muijat laulaa muijista, niin siinä oli just se oikea energia, mitä mun mielestä tässä ekassa sinkussa pitää olla. Et mä näen tämän tällaisena sanotaan kättelybiisinä. Et kun jengi kuulee ton Popstars-biisin ekaa kertaa radiossa, niin se on sitten niin kuin sitä myöten selvä. Hyvän biisin, hyvä tuotanto hyvien laulujen kanssa niin yhdistettynä on, tekee siitä niin voimakkaan ja hyvän ekan singun. Bändi painaa pitkää päivää. Kuvia on otettu, biisejä esikoislevyä varten on äänitetty ja ensimmäinen sinkkukin on nyt valittu. Yksi tärkeimmistä päätöksistä on kuitenkin vielä tekemättä. Mikä bändille nimeksi? Se ei suinkaan tulisi olemaan Popstars. Ja eli tarkoituksena on oikeastaan niinku keskustella yhdessä, että mitä se voisi olla ja käydään oikeastaan läpi, että mitä se nimipäivä tarkoittaa. Sitten toi Avek, joka on se on kyllä lyhyt ja ytimekäs ja iskevä. Mulla tulee tosta Avekista vähän mieleen sellainen tanssiravintolan bändi, että niin. Voisi olla just Heija Kantola ja Avek. Mietos. Okei. Ja Muskotti. Ja Cafe Avec. Gimmel ja Hehku. Gimmeli on kuulostanut alusta lähtien. Hyvä. Siitä, kun se tuli ensimmäistä kertaa. Muistatko sä Kimalta, että se on niinku tyttöä, sellaista tyttöenergiaa? No, tiramisu kuulostaa pahemmalta. Niin kuulostaa. Okei. Okay. Musta tuntuu, mä oon jotenkin alkanut sille lämpenemään, tuolle Gimmelille. Olisiko se nyt sit siinä? Suomen Popstars-bändin nimi on siis Gimmel.
ja ensi viikolla julkaistaan jo ensimmäinen single. Lisäksi Gimmel menee Tukholmaan tapaamaan yhtä tämän hetken suurimmista pop-tähdistä.